Hyvät ystävät, nimeni on Pekka Reinikäinen ja olen ammatiltani lääkäri. Olen toiminut lääkärinä 20 vuotta ja viimeiset 10 vuotta oman toimen ohella myös Helsingin yliopiston palveluksessa yleislääketieteen opettajana. Toimin myös Suomen kristillisessä lääkäriseurassa. Olen ollut siinä mukana pitempäänkin jo. Suomessahan on kristillinen lääkäriseura, joka on 70 vuotta ollut toiminnassa, täyttää tänä vuonna 70 vuotta. Meillä on seurassa jäseniä hiukan yli 1000 lääkäriä, joista 350 opiskelijoita. Seuran perustajajäsen lääkintöneuvos Ensio Kurkisuonio on vielä keskuudessamme. Hän on 97, täyttää tänä vuonna, hyvin värikäs persoonallisuus, joka on toiminut paitsi lääkärinä myös hävittäjälentäjänä ynnä muuta. Olin tässä joitakin vuosia sitten maailman kristillisen lääkäriseuran kokouksessa Ranskassa. Siihen kuuluu myös kristittyjä hammaslääkäreitä. Siellä meitä oli koolla kaikkialta maailmasta 450 lääkäriä ja monia mielenkiintoisia luentoja pidettiin. Eräs asia, joka nousi jo silloin esiin, oikeastaan ennen tätä maailmallista taloudellista lamaa ja ahdinkoa, oli se, että ihmeteltiin kovasti, että miksi vaikka hyvinvointi nousee, niin kovasti ihmiset on epätoivoisia, väkivalta, rikollisuus lisääntyy ja semmoinen epätoivo ja elämän uskon puuttuminen. Monet tekevät epätoivoisia tekoja, varsinkin taloudellisessa ahdingossa, koska on ikään kuin sellainen tilanne, että mitään toivoa ei näy. Tässä maailman kristittyjen lääkäreiden ja hammaslääkäreiden kokouksessa Ranskassa niin eräs puhuja totesi, että voi olla, että tähän vaikuttaa nykyaikainen länsimainen ihmiskuva. Ihmistä pidetään sattuman tuotteena, joka sattumalta ilman mitään syytä on ilmaantunut tyhjyydestä ja haihtuu tyhjyyteen. Ihmisille opetetaan, että me olemme täysin merkityksettömiä tomujyväsiä jossakin maailmankaikkeuden laidoilla. Sattumalta, onnekkaan sattuman kautta syntyneitä, eikä meidän elämällämme ole mitään merkitystä tai päämäärää ja kaikki loppuu kuolemaan. Tämä ranskalainen erikoislääkäri luennossaan piti tämmöistä opetusta, evolutiivista tai kehitysopillista ihmiskuvan opettamista länsimaisille ihmisille eräänä vaikuttavana tekijänä siihen, että nykyään on niin paljon epätoivoa. Ihmiset tekevät järkyttäviä epätoivoisia ratkaisuja, koska he ovat ikään kuin unohtaneet, että on olemassa luoja Jumala, joka rakastaa meitä kaikkia ja haluaisi, että me kaikki tulisimme tuntemaan hänen poikansa Kristuksen ja sitä kautta saisimme merkitystä ja sisältöä elämällämme myös tässä ajassa ja saisimme näköalan iankaikkisuuteen. Tämä oli jo tuolloin joitakin vuosia sitten hyvin polttava kysymys Länsi-Euroopassa, jota sanotaan kristilliseksi maailmaksi, mutta joka itse asiassa on hyvin pakanallinen paikka. Silloin jo arvioitiin, että läntisessä Euroopassa on 200 miljoonaa ihmistä, jotka eivät ole ikinä Raamattua avanneet. Ja erityisesti Ranskassa, jota pidetään hyvin pakanallisena maana. Ranskassahan on tämmöiseen uskonnolliseen jälkikristilliseen tyhjiöön noussut hyvin voimakas tämmöinen usko sitten kaikkeen muuhun, mihin tahansa. Joskus tuntuu siltä, että vähintään puolella ranskalaisista on esimerkiksi oma hoviastrologinsa,
jolta he tilaavat säännöllisesti horoskoopin ja uskovat siihen. Jotkut filosofit ovat sanoneetkin, että kun kristinusko väistyy sivulle tässä jälkikristillisessä ajassa, niin ihmiset rupeavat uskomaan mihin tahansa, ja siltä kyllä todella joskus näyttää. Mutta kun ihmisille opetetaan, että he ovat sattumalta syntyneet tyhjyydestä, heidän esi-isänsä ovat eläimiä, he ovat vain joku apinoiden alalaji, niin ei sitten pidä ihmetellä, että joidenkin ihmisten käytös rupeaa joskus olemaan vähän sen mukaista. Kehitysopilla, tuolla ajatuksella, joka pyrkii torjumaan Jumalan, on pyritty selittämään mitä kummallisimpia asioita. Se on siis paljon enemmän kuin tieteellinen oletus tai hypoteesi. Se on muodostanut kokonaisen tämmöisen maailman kuvan. Mä voisin ottaa joitakin, tai ainakin yhden esimerkin siitä, mitä tämmöisellä kehitysopilla koitetaan selittää esimerkiksi ihmisten käytöksestä. Tässä jokin aika sitten erässä tiedelehdessä kirjoitettiin, että nyt on vihdoinkin selvinnyt se, että minkä takia ihmisillä hajoaa nämä avioliitot ja miksi ihmiset ottaa avioeroja. Se johtuu kuulemma siitä, että me ollaan niin lähellä vielä apinoita, että meidän geeneissä on tämmöinen apinalaumojen parinvaihtokäyttäytymissysteemi vielä jyllään niin voimakkaasti, että sen takia avioeroja otetaan. Siis tämmöinen selitys, jolla niin kuin ikään kuin vapautetaan meidät vastuusta ja siirretään se vastuu johonkin tuonne kehitysopille. Kehitysoppi, joka oikeastaan räjähti kaikkien ihmisten tietoisuuteen vuonna 1859, kun Charles Darwin julkaisi kirjansa Lajien synty, on hyvin vanha filosofia, eikä sitä Darwin niin kuin tavallaan keksinyt, vaan se on kaikissa kristinuskon vaihtoehtouskonnoissa semmoinen tausta-ajatus, että jostakin alkukaauksesta jumalat tai henget tai joku tämmöinen panteistinen kaikkialla jumalutta näkevä järjestelmä loi sitten erilaisia elämän muotoja. Kehitysoppi on myös ikään kuin siirretty koko maailmankaikkeuden syntyyn, jossa nähdään tämmöistä kehitysopillista ajattelua. Nykyään tiede opettaa eräänlaisena oppilauseena. Se tarkoittaa sitä, että jos joku on tämmöinen oppilause, niin sitä ei sovi asettaa kyseenalaiseksi, niin tiede osoittaa erilaisena oppilauseena, että joskus 15 miljardia vuotta sitten tyhjyydessä tapahtui räjähdys, josta levisi joka puolelle energiaa, joka sitten tiivistyi aineeksi, ja joka aine sitten kasaantui muodostaen tähtiä ja planeettoja, ja lopulta erään maanimisen planeetan sinne linnunratojen äärilaidalle, jossa sitten 4 miljardia vuotta sitten alkuliemestä kehittyi itsestään soluja, ja siitä sitten vähitellen tämä todellisuus, minkä näemme ympärillämme kaikki ihmiset ja eläimet ja kasvit ja niin poispäin. Tätä teoriaa pidetään siis oppilauseen tasoisena tosiasiana. Sitä ei pidetä enää minkäänlaisena olettamuksena tai hypoteesina, jonkalainen sen kuuluisi olla. Myöskin kehitysopista sanotaan, että se on yhtä varma tieteellinen tosiasia kuin painovoima. Ja tämä on opetettu niin vakuuttavasti, että itse ainakin uskoin tähän opiskeluaikoinani 100-prosenttisesti ja olinkin itse ehdoton ateisti, Jumalan kieltäjä. Ja se johtui juuri tästä ajatuksesta, että uskoin kehitysoppiin. Mutta elämä opetti ja kuljetti ja nöyryyttikin sillä tavalla, että sain tulla tuntemaan Jeesuksen, Kristuksen ja sitä kautta ymmärtämään, että on toki muitakin todellisuuden selityksiä kuin tyhjästä sattuman kautta syntynyt todellisuus. Mutta se vaatii nöyrtymistä, se vaatii halua nähdä asioita
jotenkin tuntuu, kun peite olisi otettu pois silmiltä, että sai nähdä tämän Jumalan käden jäljen kaikkialla luomakunnassa. Se on suuri lahja, että saa uskoa. Usko on todella suuri Jumalan lahja, josta me voimme olla kiitollisia. Ajattelin tässä tarkastella varovaisen kriittisesti vallitsevaa tieteellistä käsitystä tästä todellisuuden luonteesta, jotta meillä olisi mahdollisuus miettiä, että onko olemassa muitakin selitysmalleja ja olisiko kenties se todellisuuden selitysmalli, mikä Raamatussa kerrotaan, niin paljonkin oikeastaan uskottavampi kuin tämä tieteellinen malli. Tällä mä en toki halua sanoa sitä, että Raamattu olisi joku luonnontieteen tai tieteen oppikirja, eihän se sitä ole. Raamatun tarkoitus on aivan muuta. Raamatun tarkoitushan on tutustuttaa meidät Jeesukseen, Kristukseen, Jumalan poikaan. Mutta se, mitä Raamatussa sanotaan näistä asioista, on toki hyvin mielenkiintoista ja itse asiassa se ei ole mitenkään ristiriidassa vallitsevien luonnontieteellisten tutkimustulosten kanssa. Mutta tämä kaikki riippuu siitä, että miten asia halutaan nähdä. Nimittäin tutkijat voi ihan samoista tutkimustuloksista tehdä ihan päinvastaisia johtopäätöksiä riippuen siitä, mikä heidän filosofiansa on. Tämähän on tieteessä aika tunnettu ilmiö. Tiede ei ole koskaan puhtaan objektiivista, semmoista tarkan matemaattista, vaan siihen liittyy aina semmoinen maailmankuva, jonka pohjalta tiedemies tulkitsee löydöksensä. Mä ajattelin tässä aluksi näyttää muutamia diakuvia, joita olen saanut hankittua Lowellin observatoriosta USA:sta, josta voidaan hiukan katsella teleskoopin avulla otettuja näkymiä maailmankaikkeudesta, samoin kuualuksen ja Marsin sondin ottamia värikuvia. Ja samalla voidaan hiukan miettiä, että olisiko tämä kaikki vain tyhjästä räjähtäneen tähtisumun muodostamaa vai olisiko takana luoja. Kun tuota valtavaa maailmankaikkeutta tarkastelee ja katselee tähti taivasta, niin tulee kyllä mieleen Raamatun lause, että taivaat julistavat Jumalan kunniaa, niin valtava se on. Jotkut ovat kysyneet, että minkä takia sitten Jumala olisi luonut tämmöisen valtavan maailmankaikkeuden, joka näyttää hyvin vanhalta, mutta mä olen aina esittänyt siinä vaiheessa vastakysymyksen, että jos ajattelet noin, niin minkä näköinen olisi sitten nuoreksi luotu maailmankaikkeus? Enkä ole saanut siihen vielä toistaiseksi tyydyttävää vastausta. Eli taivaat todella julistavat Jumalan kunniaa ja hänen valtavaa suuruuttaan. Jos laittaisi ton dian tuosta projektoriin ja olisikohan hyvä vaikka vähän pistää valoja pois. Kyse voi olla siinä. Olisiko tosiaan niin, että 15 miljardia vuotta sitten olisi tyhjyydestä itsestään räjähtänyt tämmöistä tähtisumua, josta kaikki tähdet ja planeetat ja me olemme rakentuneet? Olisiko niin, että me olemme vain
tähtisumun alkuperää pohtiva tähtisumutiivistymä, niin kuin joku tiedemies on sanonut. Eräs tiedemies, joka on aprikoinut tätä maailmankaikkeuden olemusta, niin hän sanoi, että kun häneltä kysyttiin, että kuinka tuommoinen kuollut aine voisi muodostaa ihmisen ja älyn, joka voisi pohtia sen aineen alkuperää, niin hän vastasi siihen näin, että maailmankaikkeus halusi tulla tunnetuksi, olisiko se tullut tänne vain näyttelemään tyhjille penkkiriveille. Aika mielenkiintoinen analyysi. Tässä lisää tätä tähtisumua. Alkuräjähdyksessä on se mielenkiintoinen piirre, että se pommi, minä sanon tässä heti, että mä en usko alkuräjähdykseen ollenkaan, mutta jos alkuräjähdys olisi todella tapahtunut, niin siinä on se mielenkiintoinen piirre, että jos kerran kaikki tämä todellisuus on nyhjästy tyhjästä kirjaimellisesti, niin minkä takia siitä muodostui juuri sellaisia hiukkasia, joista voidaan rakentaa ihmisiä? Nimittäin ei ole ollenkaan sanottu, että jos jostakin tyhjästä jotain räjähtäisi, niin siitä tulisi juuri semmoista tavaraa, rakennuspalikoita, millä ihmisiä voidaan rakentaa. Sieltähän voisi periaatteessa tulla ihan mitä tahansa. Nykyaikaiset tiedemiehet on tehnyt semmoisen hämmästyttävän havainnon, että alkuräjähdys on viritetty oikein 60 desimaalin tarkkuudella, jotta sieltä syntyisi semmoista ainetta, josta voisi rakentaa yleensä tähtiä tai planeettoja. Mutta sen lisäksi se on viritetty vieläkin tarkemmin, jotta voitaisiin ihminen tehdä. Jos otetaan joku alkeishiukkanen esimerkiksi, niin atomiytimessä on semmoisia hiukkasia kuin protonit, ja niitä kiertää semmoiset hiukkaset kuin elektronit, siellä vähän niin kuin planeetat kiertää aurinkoon. Niin protonin ja elektronin koko ero on 2000-kertainen, mutta toisaalta niiden sähkövaraukset kumoavat toisensa täysin. Mikäli näin ei olisi, jos näiden sähkövarauksissa olisi vaikka miljardisosan, miljoonasosan ero, niin siitä olisi seurauksena se, että kaikki aine räjähtäisi välittömästi kappaleiksi. Eli tämä hämmästyttävä tosiasia, että alkuräjähdyksestä purkautuu juuri sellaiset rakennuspalikat, joista voidaan rakentaa ihmisiä eikä mitään muuta. Sitä kutsutaan antrooppiseksi periaatteeksi. Tulee kreikan sanasta antroopos, ihminen. Jostakin kumman syystä alkuräjähdys oli niin suotuisa, että ihmisiä voitiin rakentaa sen tuotteista. Tämä on hämmästyttävä tieteellinen havainto, jolle ei löydy mitään muita selityksiä kuin erilaisia hypoteeseja, eli olettamuksia. Tässä on eräs galaksi sivulta päin kuvattuna. Tällaisia galakseja tunnetaan ainakin 100 000 miljoonaa, ja jokaisessa galaksissa voi olla 100 miljardia tähteä. Taivaat todella julistavat Jumalan kunniaa. Tässä on Andromedan galaksi. Tässä on meidän oma aurinkomme. Tässä on tämmöinen kierteisgalaksi. Nyt niin kuin te näette, niin se on tuollainen kiertävä rakenne. Näissä on paljon mysteerioita näiden toiminnassa. Me ei tiedetä esimerkiksi, mikä pitää tätä rakennetta koossa. Ja se menettäisi noin sakaransa muutamassa 100 miljoonassa vuodessa. Kuinka se on säilyttänyt tuon rakenteen, mikä pitää sitä koossa. Tuossa näkyvä tähtien massa ei mitenkään riitä pitämään sitä koossa. Jotta nämä rakenteet pysyisivät koossa, niin siellä pitäisi olla 90% enemmän ainetta kuin voidaan havaita. Tässä on oma aurinkomme taas. Auringosta purkautuu valtava määrä energiaa. Joka sekunti 4 miljoonaa tonnia tavaraa palaa siellä. On hyvin vaikea käsittää, että auringon säteilyvoimakkuus olisi pysynyt täysin samanlaisena 4000 miljoonaa vuotta, jona aikana maan pinnalla väitetään olleen elämää. Auringon säteilyssä ei tarvita kuin prosentin heitto suuntaan tai toiseen, niin elämä tuhoutuu. Tässä on alkamassa auringon pimennys. Kuu siirtyy juuri auringon eteen. On hyvin jännittävää, että näin voi tapahtua, eli juuri ne voivat peittää toisensa tuolla tavoin.
Tässä on kuun pintaa. Se on täynnä tämmöisiä arpia, kraatereita. Nyt sanotaan, että nämä kuun kraaterit ovat 3,5 miljardia vuotta vanhoja. Ja ne syntyivät silloin, kun kuu muodostui. Tosin kukaan ei tiedä, mistä se muodostui. Siitä on olemassa hyvin monia erilaisia teorioita. Mutta se väite, että nämä olisi 3,5 miljardia vuotta vanhoja, niin on hyvin kyseenalainen, koska kivelläkin on taipumus luhistua, eivätkä tuollaiset profiilit pysy edes kuussa pystyssä. Kivikin luhistuu vähän samalla tapaan kuin jos kesällä ottaa jääkaapista paketin voita ja panee sen lämpimälle pöydälle, niin siitä se vähitellen luhistuu ja painuu kasaan se voipaketti. Samalla tavalla kivet luhistuu, mutta tosin paljon hitaammin kuin kylmä voi. Mutta kumminkin niin nopeasti, että noin 10 miljoonassa vuodessa tämän olisi pitänyt olla ihan tasamaata kuussakin. Tässä lisää näitä kuun kraattereita. Onko tämä kraatteri kuussa vai maassa? Tämä on meteorikraatteri Arizonassa, jossa kävin pari vuotta sitten tutkimassa. Siinä on noin 1,5 kilometrin läpimittainen kraatteri, joka on syntynyt ilmeisesti pienen parikymmentä metriä halkaisijalta olevan meteorin tömähtäessä Arizonan hiekkaan. Nyt joka päivä maapallon pintaan iskeytyy toista kymmentä tämmöistä meteoriittia, suurempaa tai pienempää. Näitä maanpintaan iskeytyneitä meteoriitteja on parin viimeisen vuoden aikana löydetty peräti 10 000 kappaletta Etelämantereen jäätiköstä. Me tiedetään suurin piirtein se vauhti, millä näitä meteoreja tulee. Niitä on tullut ihmisten olohuoneeseenkin. Onko Vaasassa kenenkään olohuoneeseen tullut meteoriitti? USA:ssa on tullut. Se on niin kuin haulikolla ammuttaisi koko ajan maata. Suurin osa niistä palaa ilmakehässä poroksi, mutta osa siis iskeytyy maanpintaan. Nyt tämän asian tekee mielenkiintoiseksi se, että meillä on, niin kuin kehitysoppi väittää, niin eri puolilla maailmaa tämmöisiä kerroskivilajeja, jotka on vähän niin kuin täytekakkuja, joita sanotaan, että tuo täytekakkumainen kerros tuossa on niin ja niin monta 100 miljoonaa vuotta vanha. Nämä kerroskivilajithan on Suomesta jääkausi höylännyt pois. Mutta jos ajatellaan, että nämä kerroskivilajit on satoja miljoonia vuosia vanhoja täytekakkuja, niin kuin kehitysoppi opettaa, niin silloinhan niiden pitäisi olla täynnä tuommoisia vanhoja meteoriitin reikiä, ihan niin kuin haulikolla ammuttu täyteen reikiä, eikö vaan? Mutta tosiasia on, että ei sieltä löydy ollenkaan näitä fossiilimeteoriitteja. Eli on aika todennäköistä, että eivät ne kerroskivilajit ehkä sittenkään ole niin vanhoja, koska niissä ei ole fossiilimeteoriitteja. Tässä tämmöinen lähikuva kuun pinnalta, joka otettiin silloin, kun Apollo-miehistö kävi kuussa. Tässä on mielenkiintoinen kuva kuusta siinä mielessä, että siitä me voimme oppia jotakin. Aikanaan kun kuulentoa suunniteltiin, niin koska laskettiin, että kuu on 3,5 miljardia vuotta vanha vähintään, ja me tiedetään, kuinka paljon pölyä kertyy kuun pinnalle päivittäin, niin laskettiin, että kuussa täytyy olla ihan mahdoton määrä pölyä. Kaikki emännät täällä tietää, että jos ei kahteen kuukauteen pyyhi piirongin päältä pölyä, niin siihen tulee hieman pölyä. Kuka paikalla olevista naisista sanoisi, että montako milliä tulee pölyä kahdessa kuukaudessa piirongin päälle? Uskaltaako joku tunnustaa? Kyllä siihen varmaan ainakin milli tulee, niin ajatelkaa, jos kuussa ei ole pyyhitty pölyä 3500 miljoonaa vuoteen, niin miten paksu pölykerros kuun pinnalla pitäisi silloin olla? Tämä laskettiin NASAn, USA:n avaruustutkimuslaitoksen laboratoriossa ja todettiin, että kuussa täytyy olla 60 metriä pölyä, tämmöistä puuterimaista pölyä. Ja sen takia ne suunnitteli noin avaruusaluksen laskeutumistallat sellaisiksi, että ei varmaan uppoa sinne pölyyn sitten, kun siellä on niin paljon sitä pölyä, kun se on kerran niin vanha. Mutta yllätys oli melkoinen, kun sinne laskeuduttiin, ja tuossa te näette etualalla noiden astronauttien lenkkitossujen jäljet, niin te näette, että siinä on 2 senttiä pölyä. Siinä on just sen verran pölyä, kuin mitä kertyy avaruudesta avaruuspölynä siinä ajassa,
kun Raamattu opettaa meille, mikä on kuun ikä. Sinänsä aika mielenkiintoinen juttu. Tässä te näette, kun pöly lentää, kun kuu autolla ajellaan siellä kuussa. Nämä astronautit jätti sinne kuuhun sellaisia peilejä, joilla voidaan nykyään lasersäteillä mitata tarkkaan kuun etäisyys maasta. Ja on havaittu, että kuu ei oikein tykkää meistä. Se loittonee koko ajan maapallosta vauhdilla 5 senttiä vuodessa. Miksi se loittonee? Mikä ajaa kuuta meistä poispäin? Niin se on vuorovesikitka. Kuuhan aiheuttaa valtavan vuoroveden, joka näkyy sekä meressä että myös maan kuoressa. Ja tästä tuleva kitka hidastaa ensinnäkin maapallon pyörimistä ja ajaa kuuta poispäin. Tästähän me voidaan laskea, että miten kauan aikaa sitten kuu kosketti maata. Siinä laskussa täytyy ottaa huomioon se, että kuu poistuu meistä hidastuen. Eli se on aikanaan poistunut meistä kovempaa, koska vuorovesikitka on ollut suurempi, se ulosajava voima on ollut suurempi. Tästä voidaan laskea, että kuu olisi koskettanut maata 1,4 miljardia vuotta sitten. Kuinka siis näin voisi olla? Kuinka maapallolla olisi voinut olla 4 miljardia vuotta sitten elämää, jos kuukin olisi koskettanut sitä jo 1,4 miljardia vuotta sitten? Sitä paitsi, jos me pannaan kuu vähän lähemmäksi maata, niin maassa tapahtuu semmoinen ilmiö, että merivesi rupeaa kiehumaan kitkasta johtuen. Ei nämä taivaankappaleet paikallaan pysy. Ne liikkuu koko ajan. Me ei tiedetä esimerkiksi, missä planeetat on 20 miljoonan vuoden kuluttua, koska niiden ratoja on hyvin vaikea laskea. Science-lehdessä oli tästä artikkeli, joka oli otsikoitu, että Jumala ottaa nokkaunet. Eli siinä sanottiin, että Jumalan täytyy herätä vähintään 20 miljoonan vuoden välein pistämään kaikki planeetat paikalleen, koska ne ei pysy paikallaan. On siis vaikea ajatella, että maan pinnalla olisi olot säilyneet täsmälleen samanlaisina kuin tänä päivänä 4000 miljoonaa vuotta, jotta elämä olisi ollut täällä mahdollista. Tässä kuva maan sirpistä, joka on otettu kuusta. Tässä on meidän oma planeettamme, kaunis sininen maa. Ensimmäinen venäläinen kosmonautti Gagarin, muistaakseni, joka kiersi maan, niin sanoi, että pojat, hei, te olette erehtynyt tästä nimestä. Ei tämä ole mikään maapallo, tämä on vesipallo. Eli vettä on. 70% maan pinnasta on veden peitossa. Jos noin mantereet tuosta lapioitaisiin mereen, niin koko planeettaa peittäisi 2,4 kilometrin vahvuinen vesimassa. Vettä siis riittää, sitä on todella paljon ja on hämmästyttävää, että maapallolla on yleensä mantereita ollenkaan. Itse asiassa täällä ei pitäisi olla muuta kuin joku tulivuoriperäinen saari, esimerkiksi niin kuin Kanarian saaret. Mantereiden olisi pitänyt olla valunut merenpohjaa jo ajat sitten, koska eroosio ja joet kuljettaa joka vuosi 90 miljardia tonnia maa-ainesta merenpohjaan. Eli tätä vauhtia kaikki mantereet häviävät viimeistään 14 miljoonan vuoden kuluessa. On siis varsin hämmästyttävää, että joillakin on otsaa väittää, että täällä on 600 miljoonaa vuotta vanhoja kerroskivilajeja jossakin. Tässä lisää kuvia maasta. Se on hyvin kaunis katsottuna tuolta korkeuksista. Tuossa näkyy noita eroosion uria, jotka syövyttää ja kuljettaa mantereita koko ajan mereen. Kuva ihan noin, näytän sen takia, että mä palaan tähän aiheeseen tämän luennon toisessa osassa. Tässä on kuva meidän lähimmästä planeetasta, Venuksesta, jota peittää tuommoinen pilviverho, joka on hyvin mielenkiintoinen, koska se aikaansaa Venuksen pinnalla hyvin voimakkaan kasvihuoneilmiön. Nythän puhutaan kasvihuoneilmiöstä. Se aikaansaa Venuksen pinnalle aivan tyynet olosuhteet. Venuksen pinnalla tuulen nopeus on ehkä korkeintaan 3-5 metriä sekunnissa. Siellä on hyvin kuuma, siellä on kasvihuoneilmiö. Tässä on sondi, jolla on tutkittu aurinkokuntamme muita planeetoita. Tämä sondi lähetettiin Marsiin
Ja yksi tärkeä syy, miksi se lähetettiin Marsiin, oli, että koitettiin katsoa, onko kehitysopillisesti tai evoluution mukaisesti Marsin pinnalle kehittynyt elämää. Vastaus oli ei. Se on steriili planeetta, sieltä ei löytynyt mitään elämää. Tässä lisää kuvia Marsista. Tuossa on vähän jäätä Marsin pinnalla. Tässä on mielenkiintoinen planeetta Saturnus. Siellä oikeassa alakulmassa näkyy pari Saturnuksen kuuta. Nyt tämä rengas on hyvin mielenkiintoinen. Jos aurinkokunta on 5 miljardia vuotta vanha, niin kuinka tuo rengas olisi voinut säilyä tuossa noin kauniina ja rikkumattomana, koska koko aika siihen kohdistuu kosminen säteily, aurinkotuuli ja meteorit repii sitä hajalle. Se rengas ei mitenkään voi olla tuhansia miljoonia vuosia vanha. Tässä parempi kuva tuosta kauniista, säännöllisestä, rikkumattomasta, ehjästä renkaasta. Tässä on Jupiterin tämmöinen punainen piste. Nyt on käynyt ilmi, että Jupiter tuottaa esimerkiksi omaa energiaa. Se heijastaa enemmän energiaa kuin mitä sen kuuluisi pelkästään auringonvalon heijastamisesta. Ja on arvioitu, että heliumin tiivistyminen Jupiterin ytimeen aiheuttaa tuon energialähteen. Mutta tämmöistä energiatuotantoa ei olisi mitenkään voinut jatkua tuhansia miljoonia vuosia, joten tämä taivaankappale on mitä ilmeisimmin paljon nuorempi kuin luullaan. Tässä on Jupiterin eräs kuu. Se on hyvin monta. Kaikki kuut on ihan erilaisia ja ne jopa pyörii eri suuntiin eri tasoissa. Että on hyvin vaikea käsittää, että kaikki olisi tiivistynyt samasta aineesta, koska ne on niin kovin erilaisia. No niin, tässä oli joitakin tämmöisiä alkureihdykseen liittyviä asioita. Nyt viime aikoina on käynyt ilmi, että ei se alkureihdysteoria olekaan niin itsestäänselvä. Tämä oppilause alkureähdyksestä, sitä on todistettu oikeaksi kahdella seikalla, mutta molemmat todisteet ovat osoittautuneet hiukan kyseenalaisiksi tässä viime aikoina. Niinpä Tieteen Kuvalehdessä viime vuonna olikin artikkeli, joka oli otsikoitu, ja josta mä sain tämän luennon aiheen, niin siinä oli semmoinen kysymyksen asettelu, että alkurehdys vai suutari? Eli eräät havainnot puhuvat sen puolesta, että alkurehdystä ei ehkä koskaan ole ollutkaan, vaan maailmankaikkeus on syntynyt toisella tavalla. Eräs tämmöinen mielenkiintoinen havainto tuossa Tieteen Kuvalehden artikkelissa oli havainto siitä, että tuollainen taivaankappaleiden etäisyysmittaus, niiden etäisyyttä oli mitattu niin sanotun punasiirtymän perusteella, joka taas riippuu siitä, että miten kovaa se taivaankappale pakenee meitä, niin että näiden taivaankappaleiden etäisyysmittauksissa on joitakin ongelmia. Nimittäin tarkoilla kaukoputkilla on löytynyt avaruudessa tämmöisiä rakenteita, kuten tämä, joka on tässä kuvassa. Siinä on kvasaari, tässä Makarian 205 ja sitten galaksi, joita yhdistää tämmöinen hehkuva valosilta. Ja ongelmana on siinä, että tämän Big Bang-ajattelun mukaan, kun tarkastellaan tämän kvasaarin ja tämän galaksin punasiirtymiä, niin tämän kvasaarin pitäisi olla 1 000 000 valovuoden päässä, mutta tämän galaksi on 100 000 000 valovuoden päässä, eli niiden välillä on hirmuinen välimatka, ja kuitenkin niitä yhdistää tämmöinen hehkuva silta.
Eli ei olekaan niin varmaa, että näiden etäisyysmittauksien tulokset ovat täysin sitovia. Päinvastoin on esitetty, että ehkä tähän etäisyysmittaukseen vaikuttaa esimerkiksi painovoima, joka saattaa muuttaa näitä punasiirtymiä. Että ei me sitten loppujen lopuksi oikeastaan tiedetäkään, että miten kaukana nämä kappaleet on. Geometrisin menetelmin voidaan niin kuin varmuudella mitata näitä etäisyyksiä noin 1600 valovuoden päähän. Toinen seikka, mistä kovasti rummutettiin tässä vuosi sitten, oli se, että olisi nyt vihdoinkin tämä alkuräjähdysteoria osoitettu oikeaksi semmoisena taustasäteilyn mittauksen avulla, jossa havaittiin joitakin poikkeamia, jotka sopisivat tämmöiseen alkuräjähdykseen. Se taustasäteily on ikään kuin semmoista alkuräjähdyksen jälkihilloksen lämpöä, joka sitten olisi jäänyt siitä jäljelle. Siinä havaittiin hirveän pieniä poikkeamia, jotka oli oikeastaan paljon pienempiä kuin yleensä niiden mittauslaitteiden virhe, joten se oli aika ennenaikaista tehdä siitä sen tyyppisiä johtopäätöksiä. Ja mielestäni tärkein seikka, joka puhuu tämmöistä alkuräjähdys Big Bang-ajattelua vastaan, on se, että se oli todella merkillinen räjähdys, kun se tuotti semmoiset aineet, joista voidaan ihmisiä rakentaa. Nimittäin ei ole ollenkaan itsestään selvää, että jos me pudotan tämän avainnipun tähän lattialle, niin se putoaa tämmöistä vauhtia, niin miksei se voisi yhtä hyvin pudota vähän kovempaa tai vähän hiljempaa? Miksi painovoima on just tämmöinen kuin se on? Mutta sen täytyy olla, muuten sinua ja minua ei voi olla olemassa. Jos me muutetaan painovoimaa suuntaan tai toiseen hiukankin, niin ihmisiä ei voi olla olemassa, koska ainetta ei voi rakentua. Eli kyllä se on varsin erikoinen tuo alkuräjähdys. Ja jos semmoinen on ollut, niin se on todella hyvin suunniteltu, koska se on suunniteltu juuri sillä tavoin, että voidaan rakentaa ihmisiä, eläimiä, planeettoja, tähtiä ja yleensä alkuaineita. Se ajatus, mitä Raamattu sanoo, alussa loi Jumala taivaan ja maan, on siis ilman muuta paras ja yksinkertaisin selitys tälle todellisuudelle, valtavalle maailmankaikkeudelle ja tälle, mitä me voimme ympärillämme havaita. Jos me siirrymme sitten hiukan tuolta maailmankaikkeuden ääriltä vähän lähemmäksi tätä todellisuutta tänne maapallolle ja kuvittelemme, että olisi tiivistynyt jonkinlainen planeetta lähelle aurinkoa, jossa olot olisivat todella ihanteelliset elämän syntymiselle. Olisiko mahdollista, että jonkinlaisessa alkuliemessä, alkuilmakehässä, pelkistävässä ilmakehässä, niin kuin sanotaan, mikä tarkoittaa sitä, että siinä ei ollut happea, niin joidenkin sähköpurkausten ansiosta olisi muodostunut elämän rakennusaineita, niin kuin kaikissa koulukirjoissa sanotaan, ja jotka sitten olisi sattumanvaraisesti muodostaneet soluja ja lopulta ihmisiä. Voisiko olla näin vai onko tämmöinen ajattelu pelkkää toiveajattelua? Huomattava englantilainen tiedemies Sir Fred Hoyle on sanonut, että semmoinen väite, että jostakin alkuliemestä syntyisi ajan kanssa hämmentäessä soluja, on korkeimman luokan järjettömyyttä. Hyvä ystäväni, tekniikan tohtori Matti Leisola, joka on Helsingin teknillisen korkeakoulun biokemian dosentti, on sanonut, että jos luonnontieteessä yleensä mikään on varmaa, niin se on varmaa, että soluja ei synny itsestään mistään alkuliemestä. Lihaliemi ei siis ole esi-isämme. Siitä voimme olla todella aivan varmoja.
Jos tällaisesta alkuliemestä syntyisi solu, niin ne edellytykset olisivat aivan tavattoman monimutkaiset. Niin monimutkaiset, että tuommoinen ajatus on kerta kaikkiaan täysin mahdoton. Tämän myöntävät tiedemiehet nykyään aika reippaasti. Tässä on aika tuore artikkeli. Te näette, että se on 22. päivä helmikuuta 1993 päivätty artikkeli maailman suurimmassa aikakausilehdessä Time Magazineissa, joka on hyvin arvovaltainen ja todella maailman laajalevikkisin lehti. Sen Science, eli tiedeosastolla, niin on todettu viime viikolla tällä tavalla, että jos kemian perussäännöt ovat yleensä mikään ohjenuora tai opastin, elämää ei tulisi olla olemassakaan. Eli näin arvovaltaisella areenalla jo tunnustetaan, että elämää ei oikeastaan pitäisi olla olemassakaan, koska se ei voi syntyä itsestään. Viime kesänä oli Lancet lääkärilehdessä mielenkiintoinen artikkeli 20. päivä kesäkuuta 1992. Lancet on eräs lääkäreiden johtavia tiedelehtiä, niin siinä semmoiset tiedemiehet, jotka kartoittaa ihmisen rakennuspiirustuksia tällä hetkellä, niin tekivät hyvin mielenkiintoisen johtopäätöksen siitä, että voisiko ihmisen rakennuspiirustukset syntyä itsestään jostakin alkuliemestä. Ihminen ei ole yksinkertainen, vaikka joskus tuntuu siltä, että naapuri olisi hirveän yksinkertainen, mutta ei me olla niin yksinkertaisia. Meidät on koottu soluista, ja meissä on kaikissa 10 kertaa enemmän soluja kuin linnunradassa on tähtiä. Ja jokaisessa meidän solussa on semmoinen informaationauha, semmoinen koodi, vähän niin kuin magnetofoninauha tai kasettinauhurin nauha, jonka perusteella me toimitaan tai se solu toimii. Jokaisessa solussa on toista metriä tämmöistä tietokoneohjelmaa, jonka perusteella se toimii. Jos me lähdetään sinusta vetämään ulos tätä piuhaa, sitä piuhaa, mitä sinussa on, tätä toimintaohjetta näissä 1000 miljardissa solussa, niin siinä saa aika kauan kiskoa sitä johtoa ulos, ennen kuin sen ohjekoodin saa ulos, millä sinä toimit. Jos me otetaan ulos se piuha ihmisestä, millä perusteella se toimii, niin sitä tulee niin paljon, että se ulottuu maasta aurinkoon. Sitten se tulee sieltä auringosta vielä takaisin ja 40 kertaa maasta aurinkoon ja takaisin, niin se koodi, jonka perusteella me toimitaan, että ei me ollakaan ihan yksinkertaisia, vaan me ollaan hirveän monimutkaisia. Ja tämä koodi on semmoinen, että se sisältää kaikki rakennuspiirustukset, silmien värin, hiusten värin, kaikki ominaisuudet. Ja nämä tiedemiehet, jotka on tutkinut tätä hämmästyttävää koodia, on tullut siihen tulokseen, että semmoinen koodi ei voi mitenkään mistään hernekeitosta hypähtää ulos itsestään, vaan sen on joku suunnitellut ja luonut. Tämä tohtori sanookin tässä, että tutkiessaan tätä koodia hän huomasi, että todennäköisyys, että tämä uskomaton koodiyhdistelmä, mikä rakentaa ihmisen, olisi muodostunut sattumalta, sitä voidaan verrata siihen tilanteeseen tai siihen todennäköisyykseen, että lentokonehallin läpi puhaltava tuulen puuska kokoaisi siellä olevista lentokoneen osista Concordin. Hän lopuksi sanoo, että there must be something else. Tämän todellisuuden takana täytyy olla jotakin muuta kuin sattuma. Eli tänä päivänä voidaan oikeastaan sanoa suuremmalla varmuudella kuin ehkä koskaan ihmiskunnan historiassa, että se, mitä esimerkiksi roomalaiskirjeen 1. luvun 19. jakeessa sanotaan,
pitää varmasti paikkansa. Siellähän sanotaan näin, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun sitä hänen teoissansa tarkataan. Näin on. Kun me nähdään esimerkiksi, että ihmisen toimintakoodi tai toimintaohje on noin ihmeellinen, niin me voidaan olla aivan varmoja, että semmoista toimintaohjetta ei mistään alkuliemestä synny. Ja mä ihmettelenkin suuresti, että kuinka kauan meidän, en tarkoita itseäni, vaan tuommoisia nykyaikaisia lukiolaisia, että kuinka kauan näille nykyaikaisille lukiolaisille voidaan lukion biologian kirjoissa kertoa, että jossakin sähköpurkauksessa alkumeressä syntyi vähitellen tämmöinen valtava ihmisen tietokoneohjelma. Kyllähän nämä nykyajan lapset, ne ainakin osaa pelata niitä tietokonepelejä ja ne ymmärtää noista koneista enemmän kuin minä ja tietää, mitä ohjelmia niissä on. Ja ne tietää, että jos siellä ohjelmassa on joku virhe, niin mitä sitten tapahtuu. Niin kuinka kauan voidaan näille lapsille syöttää semmoista satua, että tämmöisiä tietokoneet ja tietokoneohjelmia itsestään ilmestyy jostakin alkuliemestä. Ikään kuin aineella olisi joku semmoinen ominaisuus, että se muodostaa elämää ja informaatiota ja tämmöisiä monimutkaisia koodeja. Se on toiveajattelua, semmoista ei voi mitenkään tapahtua. Eli tämmöinen maailmankuva, että kaikki olisi 15 miljardia vuotta sitten syystä tai toisesta räjähtänyt tyhjyydestä, vieläpä siten, että sieltä tyhjyydestä olisi tullut juuri sopiva sähkömagneettinen voima, juuri sopiva painovoima, juuri sopivat rakennuspalikat, joilla ihmisiä voidaan rakentaa, niin on aika uskomatonta. Ja kuinka tämä pöly olisi sitten tiivistynyt galakseiksi, galaksijonoiksi, galaksiseiniksi, mikä pitää niitä koossa, sitä emme tiedä. On mahdotonta, että jossakin alkuliemessä tai alkuilmakehässä voisi syntyä semmoisia rakennusaineita, mistä soluja voidaan rakentaa. On mahdotonta, että tämmöisestä keitoksesta syntyisi esimerkiksi solu, joka on äärimmäisen monimutkainen aineenvaihduntakone. Yksi ihmisen soluhan on niin monimutkainen laite, että jos me suurennettaisiin yksi ihmisen solu läpimitaltaan miljardikertaiseksi, siis valtavan suureksi, niin meidän eteemme avautuisi 1000 kuutiokilometrin kokoinen tehdaskaupunkien verkosto, jossa voi olla 100 000 voima-asemaa, esimerkiksi mitokondrioita, jotka tuottaa siellä voimaa. Siellä on kaikki omat kemian tehtaat. Yksi sinun solusi on monimutkaisempi kuin Porvoo lähellä oleva Nesteen öljyjalostamo. Ja se on vielä monimutkaisempi kuin Porvoon öljyjalostamo, koska se solu pystyy tuottamaan itsestään kopion 2 tunnissa. Oletteko te tullut ajatelleeksi, että pystyisikö Porvoon Nesteen öljyjalostamo tuottamaan itsestään kopion 2 tunnissa? Solu pystyy koko ajan korjaamaan toiminnassaan olevia virheitä. Mikäli näin ei olisi, niin elämä loppuisi hyvin nopeasti. Eli jos ajatellaan, että jossain alkuliemessä olisi syntynyt semmoista nauhaa pätkä, jossa on jotain informaatiota tai koodia tai semmoista rakennusohjetta, niin se olisi hävinnyt se informaatio heti, koska ei se pysy siinä, ellei siinä ole semmoista monimutkaista painovirheitä korjaavaa järjestelmää, jonkalainen meidän soluissamme on. Eli joka käänteessä tämä kehitysopillinen ajattelu, jota pidetään yhtä varmana kuin painovoima oppilauseena, osoittuu hyvin haavoittuvaiseksi, erittäin epätodennäköiseksi, hyvin epätieteelliseksi maailman selitykseksi. Ja meille jää jäljelle usko ja luja luottamus siihen, että kaiken tämän valtavan suunnittelun, koodin ja informaation takana on välttämättä luoja Jumala.